316 Raipe ja 316 Iitu. Ja siellä median radalta Mesille ja Mialle tuloksena ratavirheitä 0 ja aika 33.30 ja sillä kolmannelle tilalle tällä hetkellä. Ja kentällä 2 Maxien kakkosryhmän rataan tutustumisaika on päättynyt. Eli kenttä 2 Syydi 315 Raipe ja 316 Iitu. Pudi 373 Goa ja 396 Ruu. Ja Hikan ja Kaisan tulos radalta 0 ratavirhettä ja aika 42 tasan. And now we have just 10 more dogs to go. So 10 of the top dogs from yesterday are still to complete this course, and their time to be at the moment is 41.65, and that has been said by Lex and Sami Oksa. Nana ja Jonna Kannisto Hakunilan seudun koiraharrastajista valmistautuu 377 Pudi, 373 Goa ja 396 Ruu. Ja Hikan ja Kaisan tulos radalta 0 ratavirhettä aika 31.40 ja sillä mentiin kärkeen. The result for Hip and Kaisa Yttuhonen was 0 faults and time 31.40. Hakunilan seudun koiraharrastajista valmistautuu 372 Esso, 377 Pudi ja 378 Java. Pablon ja Mikan tulos radalta 0 ratavirhettä aikaan 40.73 ja sillä mennään tässä kisassa siellä 7 ja yhteispisteissä 4. sijalle. Result for Pablon and Kangas was a clean run with a time 40.73.